Pekka Rinne, kiekkoleiri Oulun Salossa, kävi junioreita vähän motivoimassa. Miltä meno näytti? Hyvältä näytti. Omaa kasvattajaseurani oli mukava päästä mukaan. Ja itselle kuitenkin aina sillain tärkeä seura ollut, että täältä on lähtenyt kaikki. Ja aina on mukava päästä sitten näkemään innokkaita nuoria miehiä. Minkälaista terveistä laitat vaikka ensi kesäksi junioreille? Että no ei, just nimenomaan sitä painottaa, että kovasti töitä, mutta myös sitä sellaista, että se pitää olla sellaista rentoa ja hauskaa kuitenkin samalla. Ja innokkailta ne kaverit vaikuttaa, että ei niitä kukaan ole täällä potkimassa pepulle, että kyllä ne on ihan omasta halusta tänne tullut. Okei, mennään sun tohon vaikka viime kauteen nyt, että tunnustusta tuli kakkos All Starsiin ja Vesina Trofista taistelit siinä aika loppumetreillä. Minkälaista kutina jäi itselle viime kaudesta? No tietysti hyvä fiilis jäi, että meni, oli hyvä kausi ja niin joukkueena kuin itselläkin, että tietenkin aina sitä haluaa voittaa jotakin ja niin se jäi vielä meillä sillä tavalla saavuttamatta, mutta oli hyvä kausi ja oli niin kuin taas tavallaan askel oikeaan suuntaan ja sillä siihen on kyllä tosi tyytyväinen. Mites tää nyt joukkueen rakentaminen ensi kaudella, miltä näyttää? Oliko hyviä sainauksia teillä tässä näin siirtoajalle? No, vielä on ollut aika hiljaista, että meillä on nyt muutamia jätkiä lähtenyt, että siinä on pari tärkeää pelaajaa ilman sopimusta ja varmaan se on nyt joukkueen sellainen ykkösjuttu, että saadaan ne kiinnitettyä. Mutta että varmasti pari viikkoa tästä eteenpäin niin alkaa olla joukkue sillä tavalla se runko taas kasassa, että jännittäviä aikoja sillä tavalla eletään joukkueen kannalta. No, oma status alkaa olemaan niin kuin ykkösveskarin titteli kiveen hakattu sieltä vai miltä tuntuu? No, joo, tietysti sillä tavalla mennyt nyt hyvin, mutta kyllä siinä aina hyvin saa pelata ja aina on kova kilpailu ja aina on uusia tulijoita, että sillä tavalla ei voi sillä tuudittautua mihinkään, mutta totta kai niin kuin aina vaan kovemmalla itseluottamuksella joka voi sinne lähettää.